Mä olen ollut tämän valiokunnan, tämän kauden tässä employment-valiokunnassa, työllisyysasioiden valiokunnassa, ja olen aika ylpeä, että ollaan saatu askeleita tällä kaudella eteenpäin. Lähetettyjen työntekijöiden direktiivi sekä myös sitten tämä työviranomainen, joka pystyisi sitten myös tietoja vaihtamaan, onko työntekijät oikein palkattuja tai veronmaksuja hoidettu. Tämmöinen uusi elin on saatu aikaiseksi muutamana esimerkkinä. Sehän on Euroopan union, niin kun, että on samat pelisäännöt koko Euroopan unionissa työmarkkinoilla mahdollisimman pitkälle, on suomalaisen palkansaajan etu. Se on myös toinen näkökulma tähän sosiaaliseen pilariin, että Euroopan unionihan ei voi menestyä ja olla uskottava myös tulevaisuudessa, jos ei. Se on myös niin kuin kansalaisten Euroopan unioni, ja silloin ollaan näissä sosiaalisen pilarin sosiaali- kautta työmarkkina- kautta pelisääntökysymyksissä. Voi puhua näin vähän ihmisoikeuskysymyksissä, että työmarkkinoilla toimitaan fiksusti ja reilusti, ja Euroopan unioni on oikea taso, kun katsoo koko Eurooppaa.